Moro, mä olen Joonas Nättinen, 19V, tulevaisuuden leijonatähti. Mulle tärkeintä elämässä on perhe, ystävät ja tietenkin lätkä. Mä tulin kertomaan aloituksista. Aloituksia on monenlaisia ja niitä voi soveltaa monenlailla. Esimerkiksi sä voit aloittaa taaksepäin, pelata nollat tai jopa aloittaa eteenpäin. Sentterille aloituksessa on tärkeää olla tietoinen siitä, missä sun pakit ja laiturit on ja että ne tietää, mitä aloituksessa haetaan. Unelmani on voittaa olympiafinaalissa Sydney Crossin aloituksessa.